Moro, mä oon ja mä halusin nopsaan kommentoida EUn elvytyspakettia. Tai pikemminkin sitä, miksi Suomen eduskunnan ei tulisi sitä hyväksyä. EUn elpymispaketti on todennäköisesti tämän vuosikymmenen isoin yksittäinen EU-politiikan kysymys. Tästä asiasta voi olla perustellusti useampaakin mieltä, kuten kokoomuksen kansanedustajien Elina Valtosen ja Ville Rydmanin puheenvuorot asiasta todistaa. Mä itse pian EUta tärkeänä kauppa- ja ulkopoliittisena liittona, josta kaikki Euroopan kansat kyllä hyötyy, mutta mä katson kuitenkin, että EUlle elpymispaketin hyväksymisestä on pitkällä aikavälillä enemmän haittaa kuin hyötyä, ja mä lukeudunkin elpymispaketin vastustajiin seuraavista syistä. Kertaluontoinen elpymispaketti ei ole kertaluontoinen. Tätä elpymispakettia on markkinoitu kertaluonteisena toimena. Tähän olisi helpompi uskoa, ellei EU olisi tehnyt tukipaketteja kerta toisensa jälkeen. Vuonna 2010 myönnetyn Kreikka 1 jälkeen tukipaketteja on myönnetty ainakin Espanjalle, Portugalille, Kyprokselle ja Irlannille. Erikoisinta väitteessä elpymispaketin kertaluontosuosta on se, että EKP eli Euroopan keskuspankkia ja Euroopan komissio on pitkään ajaneet elpymismekanismin pysyvyyttä täysin avoimesti. Näin teki esimerkiksi EKPn pääjohtaja Kristine Lagarde vuoden 2020 syksyllä. Ja samaa pohti myös talouskomissaarit Paolo Gentiloni ja Valdis Dombrovskis. Myös Italian pääministeri Mario Draghi ilmoitti elpymispaketti äänestyksen alla edistämänsä uutta yhteisvastuumekanismia yleiseurooppalaista työttömyysturvarahastoa. Mun mielestä on sanalla sanoen täysin mielipuolista, että komissio ja EKP tahoillaan edistää elpymismekanismin pysyvyyttä samalla, kun Suomen suuntaan komissio ja Marinin hallitus vakuuttelee elpymispaketin kertaluontoisuutta. Tämän paketin kertaluontoisuuteen ei todennäköisesti uskota enää missään muualla kuin Suomessa. Ja pelkästään tämä on ihan hyvä syy vastustaa elpymispakettia. Moraalikato pahenee. Yksi selkeimmistä syistä vastustaa elpymispakettia on yhteisvastuumekanismien aiheuttama moraalikato. Alati vahvistuvan moraalikadon siemenet kylvettiin jo euroon liittyessä, mutta ongelma puhkesi kukkaan viimeistään vuonna 2008, kun Kreikka ajautui maksuvaikeuksiin vääristeltyään taloustilastojen vuosikausia. EUn olisi pitänyt tuolloin syö karvas lääke ja korjata unionin talouspoliittiset valuviat. Mutta EU kuitenkin riensi hätiin ja sen jälkeen tukipaketti on seurannut toistaan aina taloutensa huonosti hoitaneiden eduksi. Ikävä kyllä. Toisin kuin julkisessa keskustelussa annetaan ymmärtää, niin elpymispaketin hyväksyminen ei siis aiheuta moraalikatoa minään uutena ilmiönä. EUssa on vallinnut moraalikatoa jo vuosikymmeniä ja just siksi EU ajautuu tukipaketista toiseen. Elpymispaketti kuitenkin merkittävästi vahvistaa jo entuudestaan laajalle levinnyttä moraalikatoa ja heikentää EUn pitkän aikavälin taloudellista vakautta. Ikkuna elvytykselle meni jo ja talous kasvaa kohisten. Elpymispaketin väitetään elvyttävän euroalueen talouksia ja kylmäkäynnistävän Euroopan talouden koronakriisin jäljiltä. Tämän väitteen todenperäisyyttä sopii epäillä jo ihan siksi, että perustuslakivaliokunnan saaman selvityksen mukaan vain 30 prosenttia elpymispaketista jaetaan koronakriisin aiheuttamiin haittojen perusteella. Niinpä esimerkiksi Suomessa hallitus laittaa rahat pääosin vihreään siirtymän ja sotepalveluiden laajentamisen kaltaisiin ideologisiin projekteihin, eikä suinkaan elpymistä tai kasvua edesauttaviin kohteisiin. Sama ideologisten projektien edistämistä ja äänestäjien voitelua voidaan odottaa myös muiden EU-maiden johtajilta. Myös talouslukuja tutkiessa elvytyspaketin merkitys taloudelle jää aika hämäräksi. Euroopan keskuspankin oman arvion mukaan elvytyspaketti parantaa bruttokansantuotetta vain 0,08 prosenttiyksikköä vuonna 2021 ja vain 0,18 prosenttiyksikköä vuonna 2022. Valtiovarainministeriön alustavan elpymis- ja palautumissuunnitelman mukaan elpymispaketin vaikutus Suomen bruttokansantuotteen kehitykseen on vain 0,1-0,3 prosenttiyksikköä kun euroalueen bruttokansantuotteen kasvun ennustetaan olevan lähemmäs 4 prosenttia, ainakin kahden seuraavan vuoden ajan, niin on elpymispaketin vaikutus Suomen kuin koko EUnkin taloudelle lähes olematon. Huomattavaa on, että koronakriisin aiheuttama talousnotkaus on käytännössä jo ohi niin Suomessa, euroalueella kuin maailmankaupassakin. Vielä viime vuonna elvytys oli perusteltu, mutta tällä hetkellä maailman talouskasvu kiihtyy voimakkaasti ja raaka hinnat on jo nousseet jyrkästi. Elpymispaketti on siis myöhässä niin elvytyksen kuin talouskasvun käynnistämisenkin kannalta. Riskinä on ennemminkin euroalueen talouden ylikuumentaminen velkarahalla. Näiden tosiasioiden valoissa vaikuttaa todennäköisemmältä, että yksi elpymispaketin syy on taloutensa romuttaneiden kriisimaiden tekohengittäminen vielä hetken ajan. Eikä tämä nyt ole mikään salaisuus. Mutta toinen syy mun mielestä näyttää siltä, että jäsenmaiden hallitukset ehti jo viestinnässään kerätä poliittiset irtopistet jakamalla elpymispaketin rahat. Näin on tapahtunut myös Suomessa, kun kuntavaaleihin valmistautuvat hallituspuolueet on vuorollaan keränneet gloriaa elvytysmiljardeista. Elpymispaketin kaatuminen tarkoittaisi aika monelle EU-maan vallanpitäjälle vaikeita aikoja, kun etukäteen jaetut velkamiljardit pitäisikin perua. Kytky EU-budjettiin ei varaa suunnitelma. Elpymispaketin puolesta puhutaan myös sillä perusteella, ettei meillä ole varaa suunnitelmaa sille. Ja näin varmasti onkin, mutta miksi? Kriisijohtamiseen kuuluu olennaisena osana skenaarioajattelu ja valmistautuminen suunnitelman nopeaan muuttumiseen. Mä en hetkeäkään epäile, etteikö kokeneet EU-virkamiehet, komissio ja muut valmisteluun osallistuneet korkean profiilin EU-johtajat ois tällaisista johtamisen perusasioista tietoisia. Ja jos eivät tienneet, niin ei heitä sitten tule ainakaan palkita näköalattomuudesta ja heikosta johtajuudesta. Vaikuttaakin siltä, että EUn monivuotinen rahoituskehys ja elpymispaketti naitettiin tahallaan yhteen. Näin EU-kansalaisia voidaan pelotella pitkään sorvatun EU-budjetin kaatumisella ja EUn ajautumisella sisäiseen sekasortoon, mikä sekin on täysin turha pelko. Jos elpymispaketti kaatuu, niin kaikilla EUn toimintakyvystä huolehtivilla jäsenmailla on varmasti palava halu palata neuvottelupöydän ääreen hyväksyyn EUn budjetti pikaisella aikataululla. Ennen näkemätön mainehaitta. Suomalaisia on peloteltu elpymispaketin torppaamisesta aiheutuvalla mainehaitalla. Heräki kysymys, että miten se mainehaitta mahdollisesti näkyisi tulevaisuudessa? Miksi tämä mainehaitta ei vaikuta näkyvän esimerkiksi jatkuvasti törttöilevien Unkarin ja Puolan kohdalla, vaan ne itse asiassa on elpymispaketin merkittävimpiä nettosaajia? Ja jos välinpitämättömyydellään koko EU-talouskriisin partalle ajaneet maat eivät menetä mainettaan, vaan palkitaan mittavilla tukipaketeilla, niin miksi tilanne olisi Suomen kohdalla niin erilainen? Propaganda Uhkailuun mainehaitasta liittyy myös ne häpeilemättömän propagandistiset tavat, joilla elpymispaketti on edistetty. Esimerkkinä toimii Marinin hallituksen tapa ajaa elpymisrahastoa strategisilla tietovuodoilla. Huhtikuun lopussa Marinin johtamasta valtioneuvostosta vuodettiin Ylelle tieto Suomen kohtaamasta mainehaitasta, jos Suomi ei hyväksy elvytyspakettia. Kun asia alettiin tutkia, niin valtioneuvoston kanslia kieltäytyikin vastaamasta median lähettämiin tietopyyntöihin. Myöhemmin Marinin esikunta pyysi eduskuntaa salaamaan tapaukseen liittyvät asiakirjat. Meidän demokratian avoimuuden kannalta tämä tilanne on suorastaan hälyttävä. Toinen esimerkki on vuoden 2020 heinäkuussa Helsingin Sanomien julkaisema komissaari Jutta Urpilaisen elpymisrahastoa puoltava mielipidekirjoitus. Pian tämän kirjoituksen julkaisun jälkeen kävi ilmi, että komissaarit oli lähettäneet saman tekstin kaikille kotimaittensa isoille viestimille ja vieläpä mahdollisimman tunteisiin vetoavaksi muokattuna. Suomen kohdalla vedottiin Lapin matkailun ja eurooppalaisten kykyyn ostaa suomalaisia vientituotteita, Belgialaisille mainostettiin autoteollisuuden toimintaedellytyksiä, italialaisille Roomaan kohdistuvaa turismia ja niin edespäin ja niin edespäin. Kyse ei ollut enää julkishallinnolle tyypillisestä tiedottamisesta, vaan tyylipuhtaasta vastaanottajille räätälöidystä propagandasta. Perussopimus Minun ja aika monen muunkin poliitikon tulkinnan mukaan EUn perussopimus kieltää nämä nyt rakenteilla olevat yhteisvastuumekanismit. Ja sen kielon tarkoituksena on nimenomaan ehkäistä moraalikatoa. Tästä no bailout-periaatteeksi kutsutusta kestävän taloudenpidon periaatteesta luovutti jo Kreikka Ykkösen jälkimainingeessa, kun Euroopan rahoitusvakausväline ja Euroopan vakausmekanismi luotiin 2010-luvun alussa. Mutta nämä virheet ei kuitenkaan ole oikein hyvä peruste syventää moraalikatoa pahentavia yhteisvastuumekanismeja. Ja toisekseen, EUn uskottavuus kärsii valtavasti, jos se muuttaa koko unionin toimintaperiaatteita lain tulkinnoilla sopimusten asianmukaisen muuttamisen asemesta. Tällaisen menettelyn hyväksyminen antaa niin EU-komissiolle kuin EU-parlamentillekin signaalin, ettei unionin perussopimuksia tarvitse noudattaa eikä unionin valuuvikoja tarvitse korjata. Tämä taas on pitkällä aikavälillä merkittävästi isompi uhka EUlle kuin lyhytaikainen taloudellinen epävarmuus. Venäjä ja Kiina vahvistuvat turvallisuuspoliittinen ympäristö heikkenee. Turvallisuuspoliittisten uhkakuvien välttäminen on toistaiseksi uskottavin syy elpymispaketin puolesta, koska on sekään ei kauhean vedenpitävä. On tietysti totta, että EU on meille jäsenmaille korvaamaton turvallisuus, ulko- ja kauppapolitiikan selkänoja, jota ilman Euroopan maiden olisi paljon vaikeampaa luovia supervaltojen puristuksessa. Mutta pelastaako elpymispaketti jotain korvaamatonta? No ei pelasta. Itse asiassa me ollaan ajauduttu eurooppalaisesta talouskriisistä toiseen turvallisuustilanteen edelleen heikentyessä. Niinpä onkin perusteltua odottaa, että jos EUn sisäistä korjausliikettä ei tehdä nyt, niin se todennäköisesti joudutaan tekemään vieläkin huonommassa turvallisuustilanteessa. Samalla kasvaa riski sille, että Eurooppaa kohtaa talouskriisi ja sotilaallinen kriisi yhtä aikaa. Tästäkään syystä vääjäämätöntä korjausliikettä ei pidä enää lykätä. Velat EKPn taseeseen. Yksi mun kuulema hypoteesi elpymispaketin tarkoituksesta on, että EU yrittää nyt testata rahoitusmarkkinoita, Suunnitelmana on ottaa velkaa ja haudata se Euroopan keskuspankin taseeseen. Jos rahoitusmarkkina ei reagoi negatiivisesti, niin myös EU-maiden velat haudataan EKPn taseeseen ja muutetaan nollakorkoisiksi ikuisuuslainoiksi. Näin EU-maiden velat saataisiin mitätöityä, euro efektiivisesti lakkaisi olemasta ja jäsenmaat palaisi käyttämään kansallisvaluuttoja. Tämän hypoteesin esitteet kuitenkin säännönmukaisesti jättää kertomatta, mitä tapahtuu, jos rahoitusmarkkina näkee tämän huijauksen läpi. Ollaanko vielä eksponentiaalisesti heikommassa tilanteessa kuin aikaisemmin? Ja mitä sitten tehdään, jos tämä jo lähes salaliittoteorialta haiskahtava menettely epäonnistuu? Kun jokin kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, niin se ei yleensä ole totta. Lopuksi todettakoon, että Suomen nettomaksu tai nettosaantoosuus ei ole tässä keskustelussa mun mielestä kovinkaan tärkeä. Jos kriisin ajatun EU voitaisiin pelastaa neljällä miljardilla suomalaisten veroeurolla, niin se hinta kannattaisi ehdottomasti maksaa. Mutta vaikka Suomi olisi nyt nettosaaja, niin ei näitä EUn ja euroalueen sisäisiä ongelmia korjata velkaantumalla tai EUn yhteisvastuumekanismeja laajentamalla. Päinvastoin vuosikymmenestä toiseen Euroopan unionia riivaavat talousongelmat korjataan nimenomaan yhteisvastuumekanismeista luopumalla ja vaatimalla jäsenmailta paluuta kestävään taloudenhoitoon. EU on päättäjineen ja kansalaisineen aika syödässä kitkerä lääke, jonka ottamista on erilaisin tekosyyn venytetty vuodesta toiseen. Vain sillä tavalla voimme pelastaa EUn sinä tärkeänä eurooppalaisena ulko- ja kauppapoliittisena liittona, jollaiseksi se aikonaan luotiin. Näistä syistä Suomen eduskunnan on mun mielestä syytä äänestää EUn elvytyspakettia vastaan. Kiitos kaikille seurasta. Muistakaa laittaa peukut, kommentit, jaot. Kyllä te tiedätte. Palataan ensi kerralla asiaan. Samoro.